Tällainen. Frankenstein 13 toivetta. Elikkä 13 wishes. Niin, englanniksi. Sitten tällainen hengenlamppu. Sitten sen mukana tuli... Odottakaa hetki, kun tästä taisi hävitä yksi juttu. Mä en tiedä missä se on. Anteeksi. Ai se lamppu. Ei. Vai kortti? Ei vaan tästä se tanko. Se alaosa. No, en mä nyt löydä. Mut kuitenkin tässä alhaalla kuuluu sinne Monster Highin pää, sinne musta. Mä taidan noin näyttää sen kohta. Ei taida. Sitten siinä tuli sinne musta harja. Ja varmasti tiedät mitä. Niinku, näytä. Tämmönen. Niitä. Tällainen. Toinen puoli. Ja. Tällainen. Sitten Frankenstein. Valokuvaus päivässä. Ja sen mukana tuli tällainen päiväkirja mukana. Se tarvitsee. Niin. Ja sitten tällainen päiväkirja. Sitten siinä tuli vielä tällainen laukku. Oli siinä tää toinen laukku. Ja sitten vielä tällainen. Näkyykö? Tällainen. Sitten meillä on vielä yksi. Tällainen. Tällainen Spectra Frankenstein. Mä en varmaan osaa vastata. Tää on... Se on joku. En mä muista. Tanssityyppi. Ei se oo taidus. Onhan, koska kato kun tossa on noin tanssityypit. Ei oo taas sitä. Ei vaan, onks tää koulutyyppi? On. Koulutyyppi. Varmaankin. Varmaankin ei ole ihan varmoja. Okei, eli tässä oli kaikki nyt tältä päivältä, mikä me ollaan saatu. Eikä moi moi!